What's going on, ladies and gentlemen? Welcome to the channel. Guys, I've always said this on this channel, that the rally drivers are the craziest drivers of all time. They are the aliens living amongst us, okay? And this video right here is going to prove it. Juha Kankkunen, Niki Kriste, Toyota Team Castrol, Toyota Celica. Kuten aina suurajoissa aikaisin liikkeelle, tässä kilpailussa ei puolelta päivin lähdetä minnekään, vaan aina ennen kukonlaulua matkaan ja kukon jo nukkuessa takaisin. And the test event this summer. Alright, we're gonna have to read it, boys. The fight mode was definitely on. Day one. Oh my god, this sounds so good. Juha was first on the road, setting the pace right here. Cleaning the road for the others. Is that a thing? Cleaning the road? I was about to say Formula 1. I was about to say NASCAR. God damn. In rally history, huh? The person that starts the lap cleans the road. Of what? If you do know, please let me know. Sitten Valkola, pituutta 8,46 kilometriä. You got the fastest time in the first stage. Pysäyttää kellot aikaan 4.42 ja se on pohja-aika. Mutta matka jatkuessa eteenpäin Juhan kotikulmille Lankamaahan kilpailun dramatiikka. Kankkunen selättää Toyotansa kotiyleisön edessä ja putoaa sijalle 76 viimeistä edelliseksi. Varttitunnin päähän kärjestä. Juha Kankkunen ja Vatanen olivat siinä mielessä epäonnisia, että tämä vahinko sattui kakkospätkän. Hold on, wait a minute. Drop into 76, 15 minutes behind the leader. Okay. Ja sen ja kolmosen välissä oli huoltokielto. Ja näin Juha Kankkunenkin pääsi vaivoin liikkeelle avustamisen kautta kolmoselle. No service. Lätkä oli pakko ajaa rikkinäisellä autolla, koska huoltokielto oli voimassa ennen tätä erikoiskoetta. Ja tulikin mieleen, että ratkaistaanko nämä rallit nykyään sitten onnella vai epäonnella. Pahaa jälkeä. Moni luuli jo, että nyt huolto sanoo, että Antti olla, ei tästä mitään tule. Ja aplodit olivat... Wait, don't tell me, he's been driving with 3 wheels? Is there a way to pull like an English dub on or something? Huikeat, kun Juha... That's not what I want. I need where settings? I guess not. Voice boost? Oh, that's different. Alright, never mind. Carry on. Hirvittävällä romullaan kuitenkin kaikkien suomalaisten iloksi on mukana menossa. He's been driving around with a 3-wheel car this whole time. Ja hyvää jälkeä ammattimiehet tekivätkin. Exactly like I said, ladies and gentlemen. WRC drivers are aliens. Bro's been driving around with 3 wheels, well, 3.5 wheels, because one of them is flat as hell. It's grinded half of the rims and the tires off. And look at people are taking pictures. He's rolled it. He's definitely rolled his car at one point. First service after the crash. So finally he gets to the service. Kalusto saatiin ajokuntoiseksi. Nyt heräsikin kysymys, kuinka korkealla Juha pystyisi nousemaan. Who's got the better service? NASCAR or Rally? Please let me know. Because I know they be fixing a whole bunch of crappy cars as well in NASCAR. You know, at the end of every bloody crash, every lap of the race, they have to go back in and fix some cars. But the rally people, next level, bro. Eroa kärkeen oli reilu varttitunti. Juha kertasi tapahtumia maestro Timo Mäkiselle. Tilanne veti hiukan miettelijäksi. 5. maailmanmestaruuden kannalta olisi pakko kerätä mahdollisimman paljon pinnoja. Tässä vaiheessa näytti, että voisi olla vaikea nousta edes. Hey, get your hands off my screen. I'm trying to show something here, dude. What are you doing? Move your ass back. Goddamn. This is how much it grinded off. The tire was stuck on the tarmac and it dragged it for so long that nearly half of the rim and tire disappeared. Absolutely mental. Absolutely mental. And he still managed to make it to the end of the stage. Crazy. He must have destroyed everything underneath that car. Kovia mekaanikkoja
ja sama mahtava korkea paine käynnissä myöskin Toyotan puolella. Ja Juhan ilme ei ole vallan iloinen, kuntojuomaa pienet hörpyt. Leekio, ukko ja autokimpussa remonttia tehdään ja uskokaa tai älkää. Lekan heiluessa peli ajokuntoon eikä mitään keskeytellä. Sijoitus kyllä putosi ilmeisesti kilpailun viimeiseksi. Kankkusella meni niin paljon aikaa. Ja Timo Mäkinen oppi-isä koetti lohduttaa parhaan taitonsa mukaan ja sai lohdittua pienen väkinäisen nykypoikasen naamalta myös Juha Kankkunen ja Nicky Christ tulivat kattoluukku repsottain. Vielä kolmosella oli kaksi ongelmia Latojen hihnan kanssa ja auto sammui pätkälle. Eikä nelosellakaan kalusto ollut vielä When that happens, like you've been driving a 4-wheel drive all year long or wherever, and then suddenly you have to do a 2-wheel drive, you'd have to like adjust to that madness though, don't you? Oof. I don't know if it would be that easy for me to switch from one mentality to the other. I would just send it straight into the wall, bro. Thinking you got the grip, but you ain't got the grip because you only got 2 wheels at the front now on the steering like a mother sucker. Sitten huima herra tulee sieltä laukaalta. Juha Kankkunen joutui pari pätkää ajamaan pelkällä etuvedolla, kun hän sai nelivedon takaisin ja tuo ryppyisen perunapussiksi muuttuneen Toyotansa kuntoon. Oli meno raivokasta. Ajo ei ollut paikkoin tästä maailmasta ollenkaan. Uskokaa hyvät katsojat tai älkää. Se oli aivan sairasta lataamista ja Kankkunen pohjat 7.33 myhin päässä ja siellä oli sormi suussa yhdellä toisella. Juha Kankkunen tuli myhimpään raivon vallassa. Toyotan mekaanikot olivat tehneet hyvää työtä ja hiukan kierrokorinen selika suorastaan lenti. It is going fast. I guess it's got some time to make up for. It lost a lot of time. At one point it was 15 minutes behind the leader. I'm guessing probably lost even more time at the end of it. Yli nyppylöiden. Juha oli päättänyt olla pettämättä kotiyleisöä ja takoi myhimpäähän pohjat ja siitä alkoi nousu tuloslistoille. Oh yeah. Sounds so Juha good. Kankkunen ajeli nyt pohja-aikavauhtia. 55th overall, 19 minutes behind the leader. Okay, so he did go way past the 15 minutes that he had before. I knew something like that. I'm sure I've missed some of the text at some point. As big as they are, I get lost in the video itself sometimes. Motivaatiota riitti ja sijoitus parani koko ajan. Kuten tämäkin kuva kertoo, oli nyt vauhdissa maailman paras rallikuljettaja. Tauolla sijoitus 55. 19 minuuttia 15 sekuntia kärjestä. Suurajovauhtia aikanaan itsekin kokeneet Timo Mäkinen ja that spectator had to duck for thinking that there's a gunshot going on. He had to duck real fast. Look at this guy. Aikanaan itsekin kokeneet Timo Mäkinen ja Jari Niemi hämmästelivät tämänvuotista kyytiä. Ja ihmettä se oli myös Juhan vieraana Suurajoissa olleelle Kenian Mike Kirklandille. Pieksämäen tauolla Juha oli mielenkiinnon kohteena. Me kysyimme, mitä oikein tapahtui. No ei se mitään, se oli semmonen hypy yli oikein, jos oli aika isot urat, niin... there's a video of the crash. Niin tökkäs niihin uriin niin paljon, että heitti nuriin ja meni ilmassa niin kuin ympäri, putos pyörilleen went in the ditch. Samalla vauhdilla tietenkin valuu perseojaa ja kaatuu uudestaan, kun osuu kiveen. I know I said game over, but it wasn't even game over, because that motherfucker drove this out. Damn, son. Ja sit siinä oli, kun pyörä lähti. How the hell did he get out of that? People push him out. Paljon pystyt tekemään. Ajaa sen mitä pääsi. Go flat out. That's what they say. If in doubt, full send. Or something along those lines. I've definitely butchered that. Flat out if in doubt, right? Something like that. Mistä se johtuu, että sinulla aina kotikulmilla käy huono tuuri tai tulee virheitä? No harvemmin niitä tulee, mutta jos kysyt Pirjolta, niin kotona tulee yleensä helvetistä virheitä. What, they blow whistles to let people know he's coming? Jesus Christ, that car is shot! Shots! They didn't need that whistle at all. You can hear him coming from 2 miles away. Are they waving him down? I couldn't be a rally driver because all these waves, I would imagine they tell him to stop and I'll slam on the brakes.
Juha Kankkunen antoi edelleen kotiyleisölle koko rahan edestä 7 fastest stage times. Oh my god, bro. Crooked car. Vaikka ei Yep. auto varmastikaan ollut paras mahdollinen ajo. Mad. Heti tauon jälkeen sijoitus parani 5 pykälää eli 5., 10. ja halttulan jälkeen alkoi Juhan sijoitus jo 4. Ruuhimäessä mies hävisi sekunnin Oriolin pohjille ja oli 49. There's definitely something illegal about this car. Or the driver, because how the hell is it able to do 7 fastest times with a car that is broken to bits? The other competitors, they must be like, what are we doing there? Are we just here for a good time? What's going on? How can they not be setting the fastest laps? What is wrong with their cars? This guy was cheating. Yeah, I said it. Ja sitten tulee Juha Kankkunen, jolla on peli lommoilla ja yleisö kannustaa häntä hullun lailla. Ja tosi kovaa meininkiä, kun tässä käännellään ja Juhan menoa hidastettuna. Auto on kuin perunapussi, mutta tekniikka ja kone, joka on auton sydän, toimivat rautaisesti. Miehet Juha Kankkunen ja Nicky Christ, ellei nyt enää niin taisteluhalua, niin ainakin armotonta näyttämishalua rakkaalle kotiyleisölle täynnä, saavat suosiota ja meno on komeaa. Ja sitten Juha Kankkunen, joka kuulemma sen suurimman pölyn syötti. Ja kuinka ollakaan nyt sitten Keski-Suomen miesten uhattu kaksoisvoitto on lähellä. Ja tällä lailla vetää Juha Kankkunen ja hän kuulemma mukaan syötti ne suurimmat pölyt ja tasasi saman pohjat Mäkisen kanssa. What was the time? Is there no time difference at the end of the day? My God. You will never catch me watching rally by the side of the road. No way, no how. I love my life. I don't want to die prematurely. Let me die old, graceful in my bed. No on the side of the track. Hell no. It's going to dominate day 2, isn't it? Because now they fixed his car. It's going to terrorize everybody. Of course. Juha Kankkunen oli iltatauolla sijalla 35 ja jatkoi koko ajan vääjäämättömästi nousua listoilla. Aamun 2 ensimmäisen pätkän aikana Juha nousi oikein kohisemalla, eli 10 pykälää sijalle 24. That is wild. As if those people walking a couple of feet away is gonna save their life if something were to go wrong. They are all gonna be pancakes. Juha Kankkunen testaili renkaita Oriolia varten, mutta läväytteli siinä sivussa kärkiaikoja. Niinpä sijoitus oli jälleen parantunut. Nyt Juha oli jo 18 ja from 35th to 18th in one day before midday. Holy moly! Is he gonna win the whole thing? Huollossa suunniteltiin taktiikkaa. Peli ei suinkaan ollut vielä pelattu. Mutta toisaalta tärkeää oli pitää Sainz takana. At this point, top 10 finish is on the agenda. Sillä Uwe Anderssonin johtamalla tiimillä oli mahdollisuus varmistaa merkkikohtainen maailmanmestaruus täällä. Yeah, definitely looking realistic, because he's sending it. En mä tiedä, silleen samaa vauhtia me on ajellut kuin ennenkin. He's cool as hell as well. Ei täältä mihinkään pääse. Ei tässä silleen kiire, mutta koittanut eri renkaita ja ihan mukava vetää välillä, kun jos toimii. Niin. Juha Kankkunen näyttää 10 000-päiselle yleisöjoukolle todellista osaamistaan. He said just testing ja Juha nousee nyt tires and going flat out when everything works. He's sending it. What is it? It's the goddamn gun on wheels. Juha Kankkunen ajoi taas rajua vauhtia ja se näkyi myös sijoituksessa. Taas Who the hell is this guy? aikana 4 sijaa. Nyt mies oli jo 13. Seuraavana oli tähtäimessä 10 sakki ja pistesija. Doing shots everywhere. Wow. Juha Kankkunen hiipi kohti 10 sakkia nousten surkeessa Esa Saarenpään keskeytyksen jälkeen 11. vain 3 sekunnin. I wish I could understand what my man was saying in the commentary there, but I have no idea. Päähän 10. ajavasta Olli Harkista, eli sunnuntaina nousisi laukaalainen jo M-pisteille. I keep hearing his name sometime. One. Or something along those lines. Juha Kankkunen Day 3, let's go. jälkeen sijalle 10. 11th place. What's he gonna do today?
Juha Kankkunen oli jo tyytynyt 10. paikkaansa, mutta Janssonin from keskeytettyä sai Juha 76th kuin place he went all the way down, varkain bro. ja se tuotti 2 M-pistettä. Aluksi näytti siltä, että matka loppuu kesken ja mies ei saa edes pistesijaa, mutta toisin kävi. 5. mestaruus ei vielä ole luisunut käsistä. I guess he didn't get a lot of spots in day 3, but still coming all the way down from 76th place to goddamn 9th place from a car that rode upside down and had 3 wheels. Absolutely ridiculous. People are aliens. I keep saying this. They are aliens, goddamn. Damn. If you're looking for aliens, look no further. Just go to one of these bushes and you'll find one of them in a car. Yes, sir. Absolutely ridiculous. That is, yep, incredible. One of the best things I've seen so far. Absolute madness. Oh, I'm speechless. Guys, I'll see you in the next one. Take it easy. Goodbye. Peace.